oli selvää jäädä ja asettua tänne opintojen jälkeen, kun täällä on työt ja sosiaaliset kuviot. Mä nautin siitä, että kaikki on lähellä. En osaisi enää ajatella, että palaisin pysyvästi lapsuuden kotiseudulle, vaikka siellä onkin ihana käydä. Täällä mun kotoni on, vaikka välillä tytär puhuu, että voisin muuttaa lähemmäs. Onhan se ajatuksena vieras. Tää on mun elinympäristö niin kauan kuin kuntoa piisaa. Onhan se elo helpottunut täällä kaupungin ulkopuolellakin. On uusia keksintöjä ruoanlaittoakin helpottamaan ja hävikkiä pienentämään. Näillä eväillä pysyy pappakin iskussa. Mä oon asunut aina kaupungissa, enkä halua muuttaa pois, kun täällä on kaikki kaverit. Välillä me mennään papan luo maalle. Siellä voi syödä mansikoita ja herneitä niin paljon kuin jaksaa, vaikka niitä saa toriltakin.